a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Minä olen joulupukki. Hou, hou, hou. Sori, toi en vaan kuulosta joulupukilta. Täällä Lehtikylässä ei asu paljon lihavia ihmisiä. Hei Suki Suki, sähän oot... Niin, mitä sun piti sanoa? Että sä oot aika lähtö. Olit sanomassa? Sä voit olla pukki. Jospa siirryttäis seuraavaan kategoriaan. Parta. Yrittäkää löytää joku, jolla on parta. Suki Sukillahan on parta.